niin, Seppälä Prismasta, Sami moikka. Ajattelin kertoa teille vähän, että minkälaisia lounasvaihtoehtoja meillä on tässä palvelutorilla. Esimerkkinä meillä on myynnissä tämmöisiä ruoka-annoksia. Pystyt itse valikoimaan tästä. On perunaa ja on kasviksia ja pikkusen lihaakin saa siihen kylkeen. Sitten meillä on myös kylmiä lounasvaihtoehtoja, patonkia sun muuta. Ei muuta kuin kaupalle testaamaan ja hyvät lounat mukaan.